No päivä! Päivä. Itse leipomon johtaja tulee tuomaan tavaraa. No näinhän se pitää olla, kun on tämmönen kunnia-asiakas. Ahaa, joo, kyllähän me on aika paljon tehty. Joo, ja viime vuotenahan minä möin hirveästi. Se on silleen poikkeuksellinen asiakas, vaikka ikää tulee, niin myynti eikö kasvu. No niin. Minä oon tosiaan ostanut sulta nyt oikeastaan joku 40 vuotta. Kyllä. Ja sulla on niin hyvät tuotteet, että viime kesänäkin piti näitä mustikkapiirakoita olla 120 kappaletta ennen kuin uskalti lähteä lenkille. Joo, kyllä. Joo. Joo. Mutta ei se mitään, siitä me on pidetty tiukkaa kiinni tuosta laadusta. Ja voi on tietysti tuon pullan perusidea tuossa, että voita käytetään tuossa taikinassa ihan tämmöistä kirnuvoita, joka tavallaan on vielä erilaista kuin tämmöinen normaali voi. Ahaa, niin. Piirakoitahan mulla kanssa kesällä mennyt se 500 kappaletta lauantaina. Minä yritän vielä ensi kesä ajaa tuota. Ai yrität vielä? Joo, kato kun ei tiedä milloin se luoja minut ottaa poikkeen, mutta 8 vuotta antoi lääkäri ajokortti. No niin, selvä. Mutta joo. En minä luppaa enempää kuin jaksasin kesäajoon. Joo. Kohta alkaa myynti sitten. Pannaanpahan piirakoita tuossa 12 kappaletta rasiaansa. Ei vähempää osta tuota. Se Matti vielä tulee nämä pullapitkot, jotka No nehän on mun parhaita kuule Joo. No niin, kato näköjään vähän lämmintäkin on pulla, vähän höyrystyy tuo. No niin tekee Pitää varovasti ottaa. Joo. No niin, ensi viikolla minä tilaan lisää. No niin, palataan. Hyvää myyntipäivää. Kiitos. No niin. Samoin. No niin.